No niin, tervehdys. Ottelu on päättänyt täällä Hurrikaanin voittoon 3-2. Oikeastaan aikaisemmin vaiherikkäytti tuota niin tilanteiden jälkeen lähinnä tota niin sen takia kun katselen niitä peliaaltoja, eli peli oli vahvasti tämmöinen syöttö vastaanotto peli, mitä tuloksia, että mutta jos annetaan pelaajille ensin pelaajille Kalle Kattelus, vierasjoukkueen paras pelaaja, kommentti. No siinä kävi just se kuuluisa vähän klassinenkin, että toisen voitetun erän jälkeen vähän ehkä tuli puseroon sellainen fiilis, että oltais jotain niin kuin saavutettu tässä pelissä tai voitettu, mutta ei niin kuin Hurrikaanin tasosta porukkaa vastaan, ei kyllä semmoisella ajatusmallilla pääse yhtään mihinkään, ja siinä kävi semmoinen pienimuotoinen löystyminen sitten, ja vähän tuntui, että olimme mennyt niihin kolmeen ensimmäiseen erään. Oliko siinä suhteellisen hyvin toimi siinä ajoittain passarikassa pelaaminen? Olisiko tuli itsellä siihen jotain kommenttia? No sen verran, että Väänäsen Joonan kanssa ollaan junnuvuosista asti tahkottu oikeassa yhdessä noita pelejä, niin on sillä lailla toimiva kombo. Selvä. Mennään sitten eteenpäin. Otetaan Hurrikaanin parhaana palkittu Mikko Suomalainen. Ole hyvä. Mihin sinä vastaan? Sä voit kertoa omat kommentit ottelusta. Lähdetään siitä. No niin. Aloitettiin hyvin. Ducks ehkä vähän unessa, mutta me pelattiin hyvin eka erä. Sitten ne rupesi parantamaan. Ei pystytty ehkä ihan vastaamaan. Ei me huonosti pelattu. Ducks vaan paransi. Ja napsu lisättiin vauhtiin viimeisiin pari erää, niin ihan hyvä 3-2 voitto. No, Hurrikaani oli myöskin nuori passari. Mitä sun mielestä teidän yhteistyö siinä pelaa? No se pelaa vaihtelevasti, mutta se ei ole. Se on aina välillä Mikko on vähän myöhässä tai sitten passi on vähän pieni. Se on riippuu kysyjältä. Mulla ei ole tässä tilastoja sen enempää, hiukan ottelun aikana ehdin niitä katsoa tuossa, ja mulla jäi mielikuva se, että ottelun alkupuolella erityisesti, ja mikä se oli kokonaistorjuntamäärä? Oliko Jussi ehtinyt katsoa? En. Mutta se oli kuitenkin, sanotaan, että se oli mittava teikäläisenä, ja sopivassa paikassa tullut olemaan aina edes. Ehditkö itse laskemaan pisteet? En osaa sanoa. 5 ja 10 väliin oli ne torjunnat, mutta siinä on tosi paljon tehty töitä liikkumisen katosverkolla. Eritoten just torjuntapelaamisessa, niin se on kyllä parantunut varmasti huomattavasti viime kauteen. Selvä, kiitoksia. Onko tässä muille jotain kysymyksiä pelaajille esittää, jos ei, niin päästetään heidät suikkuun. Kiitos. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja sitten annetaan Daxi Balletealle ensi puheenvuoro. Ole hyvä. No joo, siis olihan se hieman aalto olevaa kieltä, mutta varmaan niin molemmilla joukkueilla silleen, että jos tuossa on niin nopeita yhteenvetoja erittäin lähtee miettimään, niin ensimmäinen erä hävittiin, meillä tuli 3-4 rajarikkoa ja sitten siihen päälle 3-4 verkkovirhettä, niin se on pikkusen vaikeaksi tekee tuon pelaamisen. Siinäkään ei ehkä pelillisesti oltu niin hirveästi perässä, vaikka se hävittiin. Ja kolmas erää tietenkin pystyttiin viemään, ja ne oli minusta niinku ehdottomasti tänään parhaat erät silleen niinku pelillisesti ja varmaan yleisempi mielestä. Että siinä oli kuitenkin ihan tasasta vääntöä puoli ja toisi. Sitten sen jälkeen vähän lörpsähti housuun, että perhana pitäisikö tänään voittaa, mutta ei riittänyt, semmoista se on. No sittenhän nuoren passari Väänäseen vielä, niin vaikka niin Katteluksen kanssa suhteellisen hyvin, mutta sitten sanotaan tänne, niin kuin sanoit, yleispelaajien kanssa jokseenkin kuitenkin, mutta sitten iso potentiaali ilmeisesti on siinä Karmorin kanssa hyökkäyksessä. Siinä on vielä aika paljon hyömmistä. Tämä on tullut semmoinen, kun aika matalana pysyisi passi, eikä saa oikein isolle myrkölle käteen sitä palloa.
No se on, että se on tietenkin kysymys osittain myös siitä, että hirveästi ei ole tuon kokoisia keskitorjuja jonallakaan ollut aikaisemmin, että silleen pitää opetella tietenkin pelaamaan tuota Tommin kanssa tuota vielä selkeästi paremmin. Mut muuten niin kuin on jonnekin pelin tänään ihan tyytyväinen silleen, että pystyi tuota hänellä kumminkin ensimmäinen kausi vastuun passarina joukkueen kapteenina tuossa, niin en nyt olettanutkaan, että se mikä Mikko Esko saman tien on, että se pyörittää Hurrikaanin 3-0 kumoa, että täytyy olla niin kuin realistinen sen tason suhteen. Muuten niin on kyllä tyytyväinen Joona esityksen. Ja sama itse asiassa Hakkurin Jukelan kanssa myöskin, että siellä vähän hakemusta vielä sen kanssa. Joo, kyllä siinä niin kuin, kymmenen tekemistä riittää ja niin varmasti jokainen joukkueella tässä vaiheessa kautta. Että, kivahan se olisi tietenkin helpottaisi omia hommia, jos peli olisi tällä hetkellä niin kuin unelma, mutta kyllä tässä vielä saadaan pitkä päivä painaa salilla. Muita kysymyksiä? No se, niin jatketaan sitten Jussille. Yleiskommentti. Jep, varmaan pojat tuossa tyhjensikin jo alle hyvin tämän pelin. Että tietysti voitto on voitto, 3-2. Ja vaikeiden vaiheiden jälkeen ja vaikeudet tietysti aiheutti Jacks 3 erän erinomaisella puolustuspelillä ja hyvin järkevällä hyökkäyspelillään. Että kaikki kunnia siitä heille. Sitten saatiin neljännestä erästä lähtien saatiin silleen pykälä lisää voimaa tuohon hyökkäyspeliin, saatiin palloa kuoleen sinne. Ja sitten kun se pistero repes, niin se oli sitten ihan niin selvää sen jälkeen noissa erissä. Loppui hyvin, kaikki hyvin, mutta niin kuin näkyy, niin tietysti niin kuin kaikilla äsken todettiin, niin kaikilla on töitä vielä edessä. Mitä Hurrikaani menee myös nyt nuorella passarilla, ja on ollut pitkän aikaa kokeneita passareita pelaamassa sitä ykköspassaritonttia. Onko tästä ajatuksia, miten Santerin peli sujuu? Santerin pelihän sujuu ihan mallikkaasti ikäisekseen. Ja mahtiko tämä olla 6. vai 7. liigapeli urallaan, niin ei se mun mielestä ihan huomasti pelannut. Se on varmaan puolet meitä vastaan. No suurin piirtein. Ainakin puolet. Hyvinhän se pelasi siinä. Ja tietysti reineen se vaatii, että mennään eteenpäin. Mikko Esko on tätä samaa hommaa tehnyt 30 vuotta ja meidän pojat on toista vuotta suurin piirtein näissä hommissa. Niin ei odotella ihan vielä taiturimaisia otteita. No joo, se oli mielenkiintoinen nyt nuorten passarin osalta. Nyt kun mä en näe ilman silmällä sen mitään. Tähän piti kysyä. Sitä mun oikeastaan piti siitä passarin hommasta sanoa, että se lähti siitä ajatuksesta, että mä kuitenkin katsoin nyt vastaanottoprosentteja. Siis sä puhut niistä puolustuksista ja muista, mitkä ei näy niin oikeastaan niistä tilastoista niin suoraan. Että se kokeneempi silmä huomaa sieltä paremmin. Mutta sitten mielenkiintoinenhan tämä vastaanottopeli oli sillä lailla, että tämä 4. erä, jossa sitten taas Hurrikaani meni eteenpäin, niin molemmat oli niinku, no joko hyviä syötöissä tai äärimmäisen huonoja vastaanotossa, kun me katsoin prosentteja. Että se oli Hurrikaanin huonoin vastaanottoerä, mutta Daxi romahti vielä. Onko tässä, vai oliko syötös parempia? Kumpi, miten teidän mielestä ne on kokenut? No varmaan siinä vaiheessa, kun pikkuinen ero tulee pisteessä, niin syöttöpeli vapautuu. Et sekin tekee sitä eroa varmaan, mutta kyllä se ainakin meillä, mitä puhuttiin jo siinä aikaisemmin, että pitäisi selvemmin erottaa se hyvän paikan peli ja huonon paikan peli, että mitä hyökkäyspelistä tehdään. Ja tässä vaiheessa, kun tuli vähän huonompia vastaanottoja, niin rauhoitettiin sitä. Niin kuin on sovittu, niin peli rauhoittuu siinä vaiheessa ja päästiin paremmin hyökkäämään. Ja saatiin niitä tappoja sitten sitä kautta, että se pikkuisen aikaisemmin se peli puuroutui, kun ei oltu ihan samalla sivulla kaikissa asioissa.
niin kuin joukkueen sisällä, millä teemalla pelataan missäkin tilanteessa. Mitäs mä antaisin erityiskiitoksen tuomareille, se on aina sellainen rakas aihe. Tässä antoivat pelata tänään, mun näkemyksen mukaan. Eivät juurikaan niin puuttuneet turhapäiväisyyksiä. Minä tykkään siitä ehdottomasti. Hyvä, me ollaan samalla koulutuuden ihmisiä. Hyvä, kiitos oikein paljon kaikille ja turvallista kotimatkaa Raksille. Kiitoksia. Yes, kiitoksia.